No niin, nyt on neljännen luennon vuoro ja tässä on aiheena kansantalouden tulot ja menot, eli niin kutsuttu sektoritilinpito. Sektoritilinpito on oikeastaan niin kuin tämän ydinjärjestelmän ydin. Siellä on ihan valtavasti tietoa ja monet niistä tässä järjestelmässä tuotettavista indikaattoreista tuotetaan nimenomaan sektoritilien kautta. Ja sektoritilit on vähän sellainen linkki järjestelmän eri osien välillä. Sektoritileillä katsotaan siis rahavirtoja, ja siinä missä sitten nuo toimialalaskelmat kuvaa sitä, että mitä on tuotettu ja kulutettu, ja kuinka paljon on tuotettu ja kulutettu koko talouden tasolla. Eli siellä meillä on sitten tarjonta- ja käyttötaulukot ja niin kutsuttu huoltotase, eli tarjonnan ja kysynnän tasapaino, jotka näitä kuvaa. Niin sektoritileillä sitten pyritään kuvaamaan sitä, että kuka tuottaa ja kuka kuluttaa, ja kuinka paljon kukin sitten tuottaa ja kuluttaa. Ja sektoritilit kattaa tosi paljon, eli siellä on kaikki nämä tämmöiset seuraavat taloustoimet. Meillä on siellä tuotanto, kulutus ja pääoman muodostus, jotka löytyy myös tuolta tarjonta- ja käyttötaulukoista ja huoltotaseesta. Sitten meillä on tulonjako ja tulojen uudelleenjako. Sektoritileillä on myös rahoitustilinpito, joka on myös sitten oma kokonaisuutensa, mutta se linkittyy tähän sektoritilinpitoon. Ja sitten ainakin teoriassa siellä on myös varallisuustaseet. Tässä luennossa on neljä pätkää. Ensin katsotaan ihan tuota sektoriluokitusta, sitten sektoritilien rakennetta ja tasapainoeriä. Kolmannessa osassa muutamia keskeisiä taloustoimia ja muutamia tunnuslukuja sektoreittain. Ja sitten lopuksi katsotaan vähän laskentaa ja keskeisimpiä tietolähteitä. Tässä luennon neljä ensimmäisessä osassa meillä on siis aiheena sektoriluokitus. Jos katsotaan vähän taustaa, niin tämä on tämmöinen kansainvälisesti harmonisoitu luokitus. Ja ajatus sektoriluokituksesta oli ikään kuin näkyvissä jo siinä ihan ensimmäisessä SNA-versiossa vuodelta 1953. Ja sitten siinä seuraavassa, eli vuoden 1968 versiossa se oli myös esillä. Sitten oli jo vähän tarkempaakin ajatusta, mutta se ei ollut silloinkaan vielä varsinainen luokitus. Eli varsinaisena luokituksen sektoriluokitus tuli sitten SNA-93 ja ESA-95. Ja SNA ja ESAn välillä ne on siis identtisiä hierarkialtaan ja päätason numeroinnilta, mutta sitten ESAssa on joissakin kohdissa vähän tarkempi luokitus nimenomaan EU-tarpeita ajatellen. Esimerkiksi ulkomaiden osalta on alasektoreita, mitä sitten SNA ei tunnista. Ja ESA tarjoaa sitten mahdollisuuden myös tämmöisen kansallisten tarpeiden mukaan muokattuihin alasektoreihin, eli sitten taas että niin kuin tiettyyn tasoon asti ollaan kansainvälisesti harmonisoituja ja kaikilla on samat, mutta sitten kun mennään vähän tarkemmalle tasolle, niin sitten voi ottaa niin kuin kansalliset tarpeet esiin. Suomessa tällä hetkellä käytössä oleva sektoriluokitus on vuodelta 2012, se edellinen oli vuodelta 2000. Ja uusimmassa SNA-ESA-uudistuksessa tuotiin sitten erityisesti niin kuin tarkennuksia rahoitus- ja vakuutuslaitosten alasektoreihin. Sieltä näkee, että Euroopan keskuspankki oli mukana tässä uudistustyössä SNA 2008 ja ESA 2010 osalta. Ja sitten heidän toiveistaan ja tarpeistaan nousi sitten esiin tämmöiset rahoitus- ja vakuutuslaitosten alasektoroinnin tarkennukset. Sektoriluokituksessa, joka on siis niin kuin pääsääntöisesti kansantalouden tilinpidossa käytössä oleva luokitus, kyllä sitä nyt joku muukin käyttää, ja että nimenomaan sitten siinä vaiheessa, kun puhutaan julkisyhteisöistä, niin silloin on niin kuin tärkeää tietää, että miten ne yksiköt on luokiteltu, ja silloin tilastokeskus on se taho, joka on vastuussa siitä luokittelusta ja luokittelupäätöksistä. Mutta että pääsääntöisesti tämä nyt käyttää sitten kansantalouden tilinpito. Ja siellä niin kuin ideana on se, että me laitetaan nämä päätöksentekoyksiköt keskenään samantyyppisiin luokkiin. Eli taas kun on makrotilastosta kysymys, niin me ei voida ihan niitä joka ikistä yksikköä erikseen käsitellä ja laskea, vaan niitä pitää pystyä niin kuin laittamaan vähän suurempiin ryhmiin, joilla on niin kuin samanlaisia ominaisuuksia. Sektoriluokitus on niin kutsutusti poissulkeva luokitus, eli jokainen institutionaalinen yksikkö kuuluu yhteen ja vain yhteen sektoriin. Ja sitten kaikki sen institutionaalisen yksikön paikalliset toimialayksiköt kuuluu siihen samaan institutionaaliseen sektoriin, mihin se koko yksikkö kuuluu. Ja tuolta Tilastokeskuksen nettisivuilta löytyy, tai ainakin siellä on olemassa, sektoreiden tarkat kuvaukset. Meillä on viisi kotimaista sektoria. Me puhutaan yrityksistä,
Siellä on siis tämmöiset osakeyhtiömuotoiset yritykset ja vastaavat, ja sitten siellä on asuntoyhteisöt. Pois lukien rahoitus- ja vakuutuslaitokset, jotka ovat sitten oma sektorinsa. Englanniksi nämä onkin siis, että toinen on non-financial corporations ja toinen on financial corporations, mutta että suomeksi tämä jako ei ole, niin kuin, nimikkeet ei ole yhtä selkeitä tai yksioikoisia kuin englanniksi. Ja tosiaan tuolla rahoitus- ja vakuutuslaitosten alla on sitten kaikki sellaiset kotimaiset ja yritykset ja yritysmäiset yhteisöt, joiden pääasiallista toimintaa on rahoituksen välitys tai rahoitusta avustava toiminta. Et siellä on sitten pankit ja sijoituspalveluyritykset, rahastoyhtiöt, vakuutusyhtiöt, rahastot, sen semmoiset. Kolmas kotimainen sektori on sitten julkisyhteisöt, joissa on sitten näitä niin kuin julkisia palveluita tuottavia yksiköitä, jotka huolehtii yleistä tulonjaosta ja takaa sosiaalisen ja taloudellisen järjestelmän toiminnan, hienosti ilmaistuna. Siellä on valtio, paikallishallinto ja sitten sosiaaliturvarahastot omina alasektoreinaan. Ja sitten se, että sitten on tämmöisiä julkisia yrityksiä tai paikallishallinnon yksiköitä, ja niiden osalta sitten aika selkeä, tai niiden osalta pitää sitten välillä käydä sitä rajanvetoa, että mihinkä sektoriin ne kuuluu, että onko ne yrityksiä vai kuuluuko ne julkisyhteisöihin. Julkisyhteisöistä on oma luentonsa, jossa tätä asiaa käsitellään sitten tarkemmin. Sitten meillä on kotitaloudet, jossa on toisaalta siis kotitaloudet kuluttajina, ja sitten siellä on kotitaloudet myöskin markkinatuottajina, siinä vaiheessa, kun sitä yritystoimintaa ei voida erottaa erikseen, niin että se saataisiin erillisenä kokonaisuutena yrityssektoriin. Kotitalouksiinkin on olemassa alajako, nimenomaan sen kuluttajakotitalouksien puolelle tuon pääasiallisen tulonlähteen mukaan, mutta esimerkiksi Suomessa sitä ei tällä hetkellä käytetä. Meillä on vain kotitaloudet yhteensä. Ja sitten meillä on vielä viides kotimainen sektori, eli kotitalouksia palvelevat voittoa tavoittelemattomat yhteisöt, jossa on sitten tämmöisiä, siinä on niin kuin oleellista se, että ne ovat kotitalouksia palvelevia yhteisöjä, että sitten että jos ne palvelee yrityksiä, niin sitten ne kuuluukin tuonne yrityssektoriin. Mutta että tämmöisiä ammattiyhdistykset ja kaikenlaiset tieteelliset seurat ja kuluttajayhdistykset, poliittiset puolueet, kirkot ja kaikenlaiset sitten kotitalouksien muodostamat yhdistykset kuuluu tänne sektoriin 15. Ja nämä viisi sektoria muodostavat sitten koko talouden noin niin kuin kotimaisten sektorien näkökulmasta. Eli että sit kun me jaetaan kahteen, että me jaetaan ulkomaihin ja kotimaahan, niin sitten meillä on kaksi kokonaisuutta. Meillä on S1, kotimaiset sektorit, ja sitten meillä on siellä se S2, eli ulkomaat. Ja tosiaan tämä ulkomaat on aina niin kuin, se on sillä lailla, että se ei kata koko maailmaa, vaan sinne kuuluu niin kuin kunkin maan laskelmissa ne yksiköt, jonka kanssa kyseisen maan toimijoilla on jotakin taloustoimia ja aktiviteetteja. Mutta myös tuosta ulkomaiden osiosta tulee sitten oma luentonsa. No sitten vielä muutama sana sektoriluokituksesta. Luokitus on hierarkkinen ja pääsektorit tarkentuvat alasektoreiksi, eli taas niin kuin luokituksen numeroinnista näkee myös sen, että mihinkä ylempään luokkaan joku alempi luokka sieltä kuuluu. Siellä on useampiakin A-luokkia, joita ei niitä kaikkia kansantalouden tilinpidossa lasketa, tai jotakin saattaa laskea, mutta ei sitten kuitenkaan välttämättä julkaista. Eli esimerkiksi sieltä kotitalouksista, niin me puhutaan vaan kotitaloudet yhteensä, eikä oteta mitään tarkempaa alajakoa käyttöön, ainakaan toistaiseksi Suomessa. Näitä sektoritietoja lasketaan sekä neljännesvuosi- että vuositasolla. Me puhutaan QSA:sta, eli Quarterly Sector Accounts, ja vuosipuolella ASA:sta, eli Annual Sector Accounts, termeillä. Ja esimerkkinä tästä hierarkkisuudesta otetaan nyt vaikka nuo julkisyhteisöt, eli sektori 13. Se jakaantuu neljään alasektoriin, joista tosin yksi, eli tuo osavaltiohallinto, ei ole Suomessa käytössä, mutta meillä lasketaan valtionhallinto, paikallishallinto ja sosiaaliturvarahastot. Ja sitten sosiaaliturvarahastot meillä lasketaan vielä tarkemmin, eli tuolla kansallisella jaolla työeläkelaitoksiin ja muihin sosiaaliturvarahastoihin. Noita muitakin kansallisia sektoriluokkia on olemassa, siis että meillä lasketaan erikseen, meillä on niin kuin tiedot Ahvenanmaan maakunnasta ja meillä on erikseen tietoja kunnista ja kuntayhtymistä, mutta ne lasketaan sitten kaikki yhteen niin, että me puhutaan vaan paikallishallinnosta. Neljännesvuositasolla
Tiedot julkaistaan tällä hetkellä niin, että me käytetään 5 kotimaista pääsektoria ja sitten meillä on siellä ulkomaat. Ja vuositasolla on sitten vähän tarkempaa tietoa. Siellä sektori 11 on vaan sektori 11, mutta rahoitus- ja vakuutuslaitoksista eli sektorilta 12 vuositietoja jaetaan, lasketaan ja julkaistaan tarkemmalla tasolla. Ja sitten tosiaan täältä julkisyhteisöistä on käytössä ensin toi jako valtionhallintoon ja paikallishallintoon, ja sitten on vielä toi sosiaaliturvarahastojen kansallinen jako. Kotitaloudet on kotitaloudet ja voittoa tavoittelemattomat yhteisöt on voittoa tavoittelemattomat yhteisöt, eli niissä lasketaan myös vuositasolla vain yksi pääsektori. No sitten on tämmöinen äärimmäisen yksinkertaistettu kuva, eli tämä ei nyt suinkaan taas kata ollenkaan kaikkea, mutta että vähän niin kuin antamaan vinkkiä siitä, että mitä kaikkea eri sektoreiden välillä tapahtuu ja mitä on semmoisia taloustoimia, joita tässä sektoritileillä pyritään niin kuin löytämään ja saamaan kiinni niiden liikkeitä ja niissä liikkuvia rahoja. Ja tosiaan tässä nyt näkyy vain 4 kotimaista sektoria, eli ne voittoa tavoittelemattomat yhteisöt, kyllä ne siellä mukana on. Se on aika pieni sektori ja taloudellisesti ei ehkä se kaikkein merkittävin, mutta kyllä se sinne laskelmaan kuuluu, mutta että siinä vaiheessa, kun yritetään asioita yksinkertaistaa, niin saattaa olla, että se jätetään sitten pois. Tai itse asiassa Euroopan tasollakin Eurostat usein laskee sitten niin, että se panee kotitaloudet ja kotitalouksia palvelevat voittoa tavoittelemattomat yhteisöt yhteen. Eli saattaa olla, että siellä sektori 14 tarkoittaakin sektori 14 plus sektori 15. Eli että siinä vaiheessa, kun lukee kansainvälisiä tietoja ja haluaa tehdä vertailuja, niin pitää olla sitten tarkkana siitä, että onko pelkät kotitaloudet vai kattaako kotitaloudet myös ne kotitalouksia palvelevat voittoa tavoittelemattomat yhteisöt. Joissakin maissa koetaan, että niiden erottaminen on kovin hankalaa, ettei siihen ole tietopohjaa, mutta Suomessa ne lasketaan erikseen myös neljännesvuositietoina. Ja tosiaan sektoriluokituksessa se tilastoyksikkö on se institutionaalinen yksikkö, eli sellainen taloudellisen päätöksenteon yksikkö, jolla on sekä pääasiallista toimintaansa koskeva itsenäinen päätösvalta että täydellinen kirjanpito, tai ainakin sillä voisi olla täydellinen kirjanpito. Eli tässä nyt on sitten sovittu, että kotitalous on tällainen institutionaalinen yksikkö, vaikka sillä ei sitä täydellistä kirjanpitoa olisikaan. Ja tosiaan esimerkkejä tällaisista institutionaalista yksiköistä, niin täällä nyt on osakeyhtiö ja osuuskunta, kommandiittiyhtiö, kunta, kuntayhtymä, järjestö, seurakunta, säätiö, kotitalous. Kaikki tämmöiset on niin kuin yksittäisiä päätöksentekoyksiköitä. Ja tosiaan ne sektorit jaetaan 5 toisensa poissulkevaan ryhmään, eli niin kutsuttuun institutionaaliseen sektoriin. Eli sitten tosiaan ne samanlaiset institutionaaliset yksiköt kuuluu niin kuin tiettyyn sektoriin ja jokainen yksikkö kuuluu vain sinne yhteen sektoriin. Ja sitten tietysti, jotta ne voidaan jakaa, niin pitää olla jonkinlainen päätöksentekopuu. Eli noin niin kuin yksinkertaisesti Esan ohjeistuksen mukaan yksiköiden jaossa sektoreihin lähdetään siitä, että kysymällä, että onko se yksikkö kotimainen vai ei. Jos se ei ole kotimainen yksikkö, niin sitten se kuuluu ulkomaat sektoriin. Jos se on kotimainen yksikkö, niin seuraavaksi kysytään, onko se kotitalous vai ei. Jos se on kotitalous, niin sitten se menee sektoriin 14 kotitaloudet. Mutta jos se ei ole kotitalous, niin sitten seuraavaksi kysytään, että onko se markkinaton tuottaja vai ei. Jos se on markkinaton tuottaja, niin jatketaan kysymällä, että onko se julkisyhteisön kontrolloima vai ei. Jos se on markkinaton tuottaja, joka ei ole julkisyhteisön kontrolloima, niin silloin se on yksikkö, joka kuuluu sektoriin 15, eli kotitalouksia palveleviin voittoa tavoittelemattomiin yhteisöihin. Me puhutaan yleensä vain VYTYistä lyhennyksenä, mutta et virallisesti se on siis koko tämä litania. Ja jos se on markkinaton tuottaja, joka on julkisyhteisön kontrolloima, niin silloin se kuuluu sektoriin S13, eli julkisyhteisöihin. Jos se yksikkö ei ole markkinaton tuottaja, niin sitten me kysytään seuraavaksi, että tuottaako se rahoitus- tai vakuutuspalveluita. Jos tuottaa, niin sitten se kuuluu rahoitus- ja vakuutuslaitoksiin, eli sektoriin 12. Ja jos se ei ole markkinaton tuottaja ja ei tuota rahoitus- ja vakuutuspalveluita, niin sitten se kuuluu sektoriin 11, eli yritykset. Ja sitten yritykset ja rahoitus- ja vakuutuslaitokset jaetaan vielä alasektoreihin, tai ne on varsinaisia alasektoreita, että ne siellä kysytään sitten siitä yksikön osalta, että onko se julkisyhteisön kontrolloima vai ei. Jos se ei ole julkisyhteisön kontrolloima, niin silloin se on yksityinen yritys tai yksityinen rahoitus- ja vakuutuslaitos. Ja jos se on julkisyhteisön kontrolloima, niin sitten se on sitten joko julkinen yritys tai julkinen rahoitus- ja vakuutuslaitos.
Ja tämä on oleellinen jako siinä vaiheessa, kun me halutaan puhua julkisesta sektorista. Eli pelkästään julkisyhteisöt ei muodosta julkista sektoria, vaan sinne julkiseen sektoriin kuuluu sitten nuo julkiset yritykset ja julkiset rahoitus- ja vakuutuslaitokset. Mutta tätäkin asiaa käsitellään tarkemmin sitten sitä julkisyhteisöjä koskevalla luennolla. Ja sitten vielä mainintana, muistutuksena nämä meidän tuottajatyypit. Eli että meillähän on siis markkinatuottajia ja markkinattomia tuottajia. Ja sitten ne markkinattomat tuottajat voidaan jakaa vielä muihin markkinattomiin tuottajiin ja omaan loppukäyttöön tuottajiin. Ja me on tässä niin kuin järjestelmässä taas niin kuin yksinkertaistettu ja me on sovittu esimerkiksi niin, että yritykset ja rahoituslaitokset on aina markkinatuottajia. Eli että jos yksikkö kuuluu joko yrityksiin tai rahoituslaitoksiin tuon edellisen päättelypuun perusteella, niin sitten se on aina markkinatuottaja. Ja sitten me lasketaan sen varaan, että se tuottaa markkinatavaroita tai markkinapalveluita. Ja sitten, että jos ne on nimenomaan rahoituspalveluita mukaan lukettuna sitten vakuutustoiminta, niin sitten ne kuuluu tuonne rahoituslaitoksiin. Sitten niitä muita markkinattomia tuottajia voi olla joko julkisyhteisöissä tai tuolla kotitalouksia palvelevissa voittoa tavoittelemattomissa yhteisöissä. Siellä voi olla siis, näillä sektoreilla voi olla myös markkinatuottajia, mutta niin kuin pääsääntöisesti ne eivät ole. Pääsääntöisesti me katsotaan, että ne ovat näitä muita markkinattomia tuottajia. Ja sitten kotitalouksien osalta, että meillä on kotitaloudet on mukana sekä kuluttajina että yrittäjinä, ja joko ne sitten kuluttajina, niiden tehtävä on lähinnä kuluttaa, mutta että sitten, että jos ne on yrittäjiä, niin ne voivat olla joko markkinatuottajia tai sitten ne voivat olla omaan loppukäyttöön tuottajia. Ja sitten vielä muutama rajatapaus ja käytäntö. Eli on olemassa tämmöisiä julkisia liikelaitoksia, tämmöisiä liikennelaitoksia, vesilaitoksia, energialaitoksia, satamia ja muita semmoisia. Ja ne voi olla kuulua joko yrityksiin tai julkisyhteisöihin. Toki ne taas kuuluu vaan jompaan kumpaan, mutta et siellä käytetään semmoisia laadullisia kriteereitä siitä sitten, että kelle ne myy. Et noin niin kuin karkeasti, että jos ne myyvät vain yhdelle yksikölle, joka on julkisella puolella, niin sen jälkeen ne todennäköisesti siirretään julkisyhteisöihin, mutta että jos ne myy useammalle tai ne myy ikään kuin markkinatuotoksena kuluttajille, niin sen jälkeen ne on todennäköisesti yrityksissä. Esimerkkinä tästä nyt sitten, tai tarkennuksena on, että kun on tämmöisiä kuntien sisäisiä liikelaitoksia, eli juuri sellaisia, että ne panevat vaikka kaikki koulurakennukset yhteen yksikköön ja sitten se yksikkö vuokraa niitä koulurakennuksia kouluille, eli että se on ihan totaalisesti sitä kunnan sisäistä toimintaa, niin silloin tämmöiset yleensä luetaan sinne paikallishallinnon puolelle, eli julkisyhteisöihin. Me on sitten sovittu myös, että tämmöiset yksityiset työeläkeyhtiöt luetaan julkisyhteisöihin, ihan vaan, että saadaan niille niin kuin samanlainen käsittely, riippumatta siitä, että kun toiminta on samanlaista, niin saadaan ne sitten mukaan laskettua samalla tavalla. Ja samoin työttömyyskassat menee sinne julkisyhteisöjen puolelle. Osakeyhtiömuotoisia ammattikouluja ja ammattikorkeakouluja on jonkin verran. Ja sitten ne osa niistä on siis kuntien omistamia ja osa on ihan yksityisiä, mutta että pääsääntöisesti ne menee sitten tuonne voittoa tavoittelemattomien yhteisöjen puolelle. Mutta sen sijaan yliopistot, myös säätiöpohjaiset, luetaan valtionhallintoon. Aikaisemminhan Suomessa yliopistot olivat ihan niin kuin silkasti valtionhallintoa, mutta yliopistouudistuksen jälkeen, kun ne säätiöittivät useimmat toimintaansa, niin oikeastaan niin kuin tuon päättelypuun perusteella ne kuuluisi sitten sinne sektoriin 15. Mutta haluttiin säilyttää aikasarjat ja haluttiin säilyttää sellainen samanlainen laskenta, kun siellä julkisen puolen laskenta ja voittoa tavoittelemaan tuon sektorin 15 laskennassa on vähän niin kuin eroja, niin haluttiin, että se laskenta pysyy samanlaisena, niin sen takia päätettiin sitten, että pidetään ne siellä valtionhallinnossa. Rahoitushan tulee kuitenkin suurimmaksi osaksi valtiolta, vaikka ne eivät siis ole enää julkisyhteisöjen määräämiä. Ja sitten vielä vähän lisää käytäntöjä ja rajatapauksia, eli ammatinharjoittajat ja toiminimet luetaan yrityksiin, jos työllistävät vähintään 2 kokoaikaista henkilöä. Jos siellä on vähemmän kuin 2 kokoaikaista henkilöä, niin ne menevät kotitalouksiin. Tämä on ihan semmoinen käytännön rajaus, joka Suomessa on sovittu, koska tämä on semmoinen tieto, joka me saadaan yritysrekisteristä ulos. Ja tämä on asia, josta niin kuin kansainvälisesti koko ajan käydään niin kuin keskustelua, että mikä olisi oikea tapa, mikä olisi teoreettisesti oikea tapa ja mikä olisi käytännössä hyvä tapa tehdä tätä jaottelua yritysten ja kotitalouksien välillä.
No sitten tietysti pitää olla se poikkeus, joka vahvistaa säännön. Eli maatalouden harjoittajat luetaan aina kotitalouksiin, riippumatta siitä, että kuinka monta ihmistä ne työllistää, paitsi jos ne ovat osakeyhtiömuotoisia, jolloin ne menevät sinne yrityssektoriin. Aikaisemminhan maataloustoiminta Suomessa oli aika paljon semmoista niin kuin perhekohtaista ja saattoi olla enemmänkin työväkeä, mutta että se oli ikään kuin perheen ylläpitämää toimintaa, mutta nykyäänhän enenevässä määrin sitä myös yhtiöitetään, jolloin ne menevät sinne yrityssektoriin. Aikaisemmassa sektoriluokituksessa asunto-osakeyhtiöille oli oma sektorinsa, se oli siellä yritysten alla, mutta nyt uusimmassa versiossa sitten sovittiin ESA hengessä, että ne hajotetaan omistajasektoreille. Suurin osa menee siis kotitalouksille siitä, että mikä on niiden, niillähän nyt ei suoranaisesti se taloudellinen toiminta itsessään ole mitään kauhean merkittävää, mutta toki siis se omaisuus on sitten siellä se, joka kuuluu jollekulle. Ja sitten asunto-osakeyhtiöitä lukuun ottamatta muut asuntoyhteisöt luetaan sitten sinne yritysten puolelle.